And it's very practical because, we travel around the world with a very tight schedule every year. Tämä on hyvin käytännöllistä, koska matkustamme ympäri maailmaa hyvin kiireisellä aikataululla joka vuosi. And a lot of people ask us, how do you do this? How do you plan? How does all this orchestration happen? Ja kaikki ihmiset kysyvät, miten te teette sen, miten te suunnittelette tämän kaiken. And it's very simple for us when we ask the Spirit to guide us in everything in our lives. Tämä on hyvin yksinkertaista, pyydän Pyhää Henkeä osoittamaan meille suunnan kaikessa. He actually tells us where to go and when. Hän kertoo meille mihin mennä ja milloin. And when to book the ticket. Ja milloin ostaa liput. And I remember David and I, one of the round the world trip a couple of years ago, we just booked all the tickets in one day. Ja muistan kerran, kun maailman ympärysmatkaa Davidin kanssa me ostimme kaikki liput yhtenä päivänä. And 6 months later we just started to travel, but we put all the thoughts behind after we follow the Spirit. 6 kuukautta myöhemmin aloimme matkustaa, mutta olimme laittaneet kaikki nämä ajatukset tämän matkan taakse. So it's a very practical way of just listen and follow. Tämä oli hyvin käytännöllinen tapa vain kuunnella ja seurata. And trust. Ja luottaa. Trust is leading our way. Luottaa polkuun, joille meidät ohjataan. Yes, as little children we had to trust our parents for survival. Pieninä lapsina meidän piti luottaa meidän vanhempiin. And then as we become teenagers we start to think for ourselves and start to feel out our ambitions for our future. Kun tulemme teini-ikään, alamme ajattelemaan itsestämme ja miettimään tulevaisuuttamme. We undergo much education to help us become mature and functioning adult citizens. Me käymme läpi paljon opiskelua, jotta meistä voisi tulla aikuisia. So we can be independent. Jotta voisimme tulla itsenäisiksi. No longer dependent on our parents. Ei enää riippuvaisia vanhemmistamme. Just dependent on our bank account. Vain pankkitilistämme. The bank account becomes our new parent. Siitä tulee meidän uusi vanhempi. When our bank account is low, we have to work very hard to fill it up again and keep our money parent strong. Kun pankissa ei ole paljon rahaa, meidän pitää tehdä paljon työtä, jotta meidän vanhempi pankki olisi vahvempi. And sometimes we can feel proud, like I've done it. I am now an autonomous, independent person. Joskus voimme tuntea ylpeyttä. Nyt olen tehnyt sen. Olen hyvin itsenäinen ihminen. But the angels laugh because we're still dependent on a system of supply and demand and money. Mutta enkelit nauravat, koska olemme vielä riippuvaisia koko ekonomisesta systeemistä. We may convince ourselves that we're a free person. Voimme uskotella itsellemme, että olemme vapaita ihmisiä. But this free person still has lots of problems. Mutta tällä vapaalla ihmisellä on vielä paljon ongelmia. Psychological problems. Psykologisia ongelmia. Physical health problems. Fyysisiä terveysongelmia. And feeling kind of sad inside. Ja surullinen olo. Like there has to be more. Niin kuin olisi enemmän olemassa. There's more to life than just surviving and functioning. Enemmän elämässä kuin vain selviytyminen ja toimiminen. And we try to find happiness within our family, with friends, but there's still an emptiness there. Yritämme löytää onnellisuutta perheestämme, ystävistämme, mutta on vielä tyhjyys meidän sisällämme. Almost like an existential emptiness in our hearts. Ihan niin kuin eksistentiaalinen emptiness. Tyhjyys sydämessämme. That there's another purpose for us, but we haven't discovered it. Niin kuin olisi joku toinen tarkoitus meille, mutta emme ole vielä löytäneet sitä. And even the people that are successful in the world, they're famous and wealthy and intelligent, they're not really that happy either. Jopa ihmiset, jotka ovat menestyksekkäitä, kuuluisia, eivät hekään ole niin onnellisia oikeastaan. They have their deep issues that are still there as well. Heillä on myös heidän syvät asiat, jotka ovat vielä heissä läsnä. So what we are talking about here is becoming God dependent.
Se, mistä me puhumme tässä, on tulla or riippuvaiseksi Jumalasta spirit dependent, tai hengestä. where you don't try to make any decisions in your life without the Spirit's help. Jossa emme tee yhtään valintoja elämässämme ilman Pyhän Hengen apua. There's one part in A Course in Miracles On yksi osa ihmeiden oppikurssissa, where Jesus says, your one remaining problem missä Jeesus sanoo, sinun yksi jäljellä oleva ongelma is that you decide first and then ask. on se, että päätät ensin ja sitten pyydät. He said you need to ask first and then decide. Hän sanoi, että sinun pitää He says, kysyä ensiksi ja sitten päättää. yeah. Because he says that you still believe you can run some aspects of your life. Koska hän sanoi, että uskot vielä, että voit juosta joissakin asioissa elämässäsi. Almost like saying, God, you can run some aspects, but there's some that I'll take care of all by myself. Ihan niin kuin sanoisi Jumala, sinä voit juosta osan elämästäni, mutta minä voin tehdä osan. But you never come back to true happiness and joy trying to manage some aspects by yourself. Mutta et koskaan tule takaisin onnellisuuteen, jos yrität tehdä jotakin ihan vain yksin. When I was much younger, I hated to travel. Kun olin paljon nuorempi, en pitänyt matkustamisesta yhtään. And I was very shy. Ja olin hyvin ujo. I was voted the most quiet young man in my high school graduating class. Olin kaikkein hiljaisin valmistuttuani koulusta. And that was many years ago. Se oli monta vuotta sitten. And now I travel around to many, many countries. Nyt menen ympäri maailmaa. And speak to many groups. Ja puhun monille ryhmille. But this was not David's plan. Mutta tämä ei ollut Davidin suunnitelma. It's just I wanted to be happy. Se oli vain se, että tahdoin olla onnellinen. I wanted to let the Spirit lead my life in all ways. Tahdoin, että Pyhä Henki näyttää minulle tien aina. Where I would go, what I would do, everything about my life. Minne menisin, mitä tekisin, kaikkea elämässäni. And that's what I mean by being like a twig in the river. Sillä tarkoitin sitä, kun sanoin, että oksa joessa, virrassa. It doesn't matter where the Spirit sends me, I say yes before I am sent. Ei ole väliä, minne Pyhä Henki lähettää minut. Olen sanonut kyllä ennen kuin tämä tapahtuu. Instead of having a biological family, now I have a very, very big spiritual family. Sen sijaan, biologisen perheen sijaan, minulla on hyvin suuri henkinen perhe. That is very intimate and very, very loving. Joka on hyvin intiimi ja hyvin rakastavainen. I find that I get to be with people that live a life of integrity. Saan elää syvällisten ihmisten kanssa. People that are so trusting that they take time to pray. Ihmiset, jotka luottavat niin paljon, että he viettävät aikaa rukouksessa. Those that are so humble that they have a spaciousness in their life. He, jotka ovat niin nöyriä, joilla on tilavuutta elämässä. And I wouldn't trade this experience, this state of mind for anything else. Enkä vaihtaisi tätä kokemusta, tätä mielentilaa minkään kanssa. Because it's part of our destiny. Koska se on osa meidän kohtaloa. We were created to be happy. Meidät luotiin olemaan onnellisia. And when we surrender to the Spirit, we experience that happiness. Ja kun antaudumme hengelle, koemme tämän onnellisuuden. I just don't even remember what it's like to complain. En edes muista, miltä tuntuu valittaa. Or to have an opinion. Tai siitä, että olisi joku mielipide. Because it's so long ago, it is forgotten. Koska siitä on niin pitkä aika, että olen unohtanut.
And when people ask me, do you still have a bad day every once in a while? Ja kun ihmiset kysyvät, onko sinulla vielä huono päivä silloin tällöin, I say, no, I've forgotten what a bad day is. sanon, että olen unohtanut, että millainen on huono päivä. I can't even remember that anymore. En edes muista sellaista enää. Years ago I read a bumper sticker on a car. Vuosia sitten minulla oli auton puskurissa tarra. And it said, life's a bitch and then you die. Siinä luki, että Ei se ollut Davidin autossa. elämä on ranta ja sitten kuolet. I said beach. I forgot how to swear. Very good. Life's a beach. And then that's a new one. But then I saw another bumper sticker, life is a joy, and then you ascend. Silloin näin uuden tarran, elämä on iloa ja sen jälkeen ylösnouset. Yeah. And I said, yeah, yes, that's what's in my heart. Sanoin, että tämä on sydämessä. Yeah.